No niin, tervetuloa kaikki blogin ystävät lenkille. Tässä on semmonen vajaa tunti tultu 11 hiekkatietä ja nyt pitäisi sitten ottaa teidät mukaan niin sanotuille hiljaisille poluille. Kolmostie siinä kohisee taustalla. Sanotaan, että ihmistä ei ole luotu asfaltille. Mutta asfalttiakin on joskus pakko juosta. Minä olen nyt juossut tänään semmosen tosiaan vajaan tunnin yksitoikkoisia suomalaisia harmaita hiekkateitä. Ja nyt sitten ajattelin poiketa polulle ja vähän virkistää jalkojani, hankkia hiukan voimaa, joka on ehtynyt, koska siellä Unkarissa 6 päivän juoksussa tuli kierrettyä sitä tasasta asfalttilenkkiä 6 päivää peräkkäin. Ja semmonen tasainen, yhtämittainen, puuduttava jauhanta, niin se jos mikä, niin vie voimat. Monenlaisia juoksuvideoita on olemassa, mutta harvoin on sellaisia videoita, joissa katsojat näkee sen, mitä juoksija näkee. Ja samalla osittain kokee. Tää on kaikki ihan suoraa kuvaa, ei leikkelyjä, ei diskojumputusta taakse, huohotusta ja väsyneitä ajatuksia. Ihan tavallisella peruslenkillä. Tästä on niin sanotusti glooria kaukana, niin kuin yleensäkin sekä kestävyysjuoksu että ultraharjoittelusta. Harvemmin fanfaarit soi. Kelihän on mitä parhain. Todella lämmin. Ainakin 24 astetta. Ei kauheasti edes tuulekaan. Eli hiki virtaa. Kun ehkä kuulette, niin jotenkin se kohina taukos. Tuli melkoisen hiljasta. Tää on juoksua parhaimmillaan. Luonnon rauhassa, yksin, askelten kanssa, niin kuin joskus on sanonut.
Aikanaan oli juttua yhden ammattikuvaajan kanssa yhden TV-dokumentin myötä siitä, että silloin jos juoksijaa kuvataan, kun se juoksee, niin tämän ammattikuvaajan mielestä kuva kuluu nopeasti. Eli ihmiset siis kyllästyy, kattelee juoksevaa henkilöä. Toisaalta voisi viisastella, että maisema, missä juoksija juoksee, maisema ei kuulu mihinkään. Se on aina sama. Vuoden aikojen vaihtelusta tulee erilaisia pipoja, mutta sen sijaan juoksija kuluu koko ajan juostessa. Ja jos se juoksija nyt sitten ihan oikeasti kuluu juostessaan, niin olisi sitten varmaan syytä miettiä, että jos tykkää juoksusta tai haluaa elämässään kokea jotain vähän erilaisempia asioita, niin niitä kannattaisi tehdä mielellään tänään, ei huomenna. Ihan vaan siitä syystä, että huomenna on taatusti hieman kuluneempi kuin tänään. Väittäisin, että jos et juokse tai nauti luonnosta, oot vielä kuluneempi. Tämän tyyppisestä juoksemisesta tällaisilla teknisillä poluilla on tietysti hyötyä johonkin sellaisiin, vaikka nyt esimerkiksi Vaarojen ultraa, jossa reitti on raaka ja tekninen. Ja tästä on myös hyötyä ihan maantietallaajalle. Tässä askelfrekvenssi pelaa koko ajan ja tekee hyvää. Tää vastaa semmoista niin sanotusti huonoa hierontaa. Ja voimaa vaatii, jos ei ole, niin sit sitä tulee. Mun kantani mukaan tää on kohtuullisen helppoa teknistä polkua. Eli jos joku nyt katsojista ajattelee, että onpas hankalaa maastoa, niin nyt täytyisi sitten hieman tiukentaa sitä asennetta. Kaikki harjoittelu vaatii asennetta. Se vaatii myös työnteon mentaliteettia. Ja sitten sitä kuuluisaa nöyryyttä, jota nyt blogissa on sivuttu
monien kommentoijienkin toimesta. Nöyryydellä oikeastaan tarkoitetaan kykyä alistua siihen harjoitukseen saavuttaakseen jotakin itselleen, eli on niinku tingittävä mukavuudesta, jotta kokisi uusia asioita. Tällä ei mitään tekemistä ole varsinaisen alistumisen tai sitten nöyristelyn kanssa. Ne on ihan eri asioita. Tässä kohtaa tsekataan, että kamera käy, ja käyhän se. Silpastiin vähän vettä naamaan ja jatketaan. Juoksuvauhti on tänään aika maltillista ja se johtuu siitä, että on aika väsynyt. Jalat on väsyneet ja kuuluisalla kipulistalla, niin se on onneksi tällä hetkellä aika tyhjä. Vasemman polven ympäröivät jänteet ja lihakset on hiukan kipeitä, mutta polvi ei ole kipeä. Nämä kivut on terveisiä tämän viikon harjoittelusta, joka sekin on maltillista vielä tässä vaiheessa, mutta kuuden päivän juokseminen putkeen, sen pitkäaikaisvaikutukset on melkoisen pitkät. Oikeastaan ei voi puhua pitkäaikaisvaikutuksista, vaan pelkästään vaikutuksista. Jos ette usko, niin kokeilkaa. Suosittelen lämpöisesti. Tämän päivän hektisessä räiskeessä tämän tyyppinen katsominen sieltä kuvaruudun siltä puolelta voi olla jotenkin pitkästyttävän tuntusta, mutta hei, menkäähän nyt itteen ja kattokaa ympärillenne. Upeita luontoa, raitista ilmaa. Väsyykö tähän yleensä koskaan? Ja sitten kun väsyy, niin sittenkin täytyy toivoa, että hoitaja lykkää vie pyörätuolissa pihalle.
En tiedä kuulitteko, mutta siitä lähti joku vähän isompi lintu. Saattoi olla kylläkin ihan kyyhkynenkin. Ja toinen kyyhkynen. Joku kysyy, että multa, että miksi mä käytä sykemittaria. Mitäs me sykemittarilla tehdään? Mulla on ihan oma sykemittari. Sitten kun happi loppuu, on syytä kävellä pieni pätkä. Näin vois kuvitella juoksevani tällaisessa maastossa niin, että ranteesta kuuluu, että piip. Juokseminen on vapautta. Miksei sykekin saisi nousta? Miksei sitä pitäisi kahlita jollain mittareilla? Kehittymisen suurimpia esteitä on kaikki numerot, ajat ja kaikki muu. Kaikki vertailu. Pitää uskaltaa. Jonkun tavoitteen luomisessa, taas kun laskin kilometriä, taulukko ja kello voi olla korvaamaton apu, mutta sen sijaan sen saavuttamisessa niillä ei ole mitään merkitystä. Vesi on syövyttänyt taas tämänkin polun jo kivikoksi. Tosiaan kaikki tää kuva, mitä nyt katselette, niin on ihan suoraa kuvaa. Ei leikattua, eikä muutenkaan palasteltua. Tää on sitä kuuluisaa arkea, ihan sellaisena kuin se arki on. Juostessani päivästä päivään, kun ei ollenkaan menettäväni mitään, vaan päinvastoin, vaikka luovunkin monista asioista, niin saan tilalle paljon eväitä ihan tavalliseen elämään. Joku kommentoikin blogissa, että ne 100 kilometriä
eli harjoittelu tai reilu 100 kilometriä viikosta, niin ne voi olla sitä parhainta aikaa. Joskus harjoituksissa on hyvä testata sitä, tahtoako tarpeeksi. Tämän tyyppisessä etenemisessä se sitten punnitaan. Sekä kyky että halu. Näin. Keskittyminen tuotti taas yhden onnistuneen alamäen. Ei tarvitse kaatua kuin kerran. Niin pääsee tauolle. Näin. Happea, happea.
Niin kuin huomaatte, niin sykemittari piippasi. No niin, viristysosuus päättyy tähän ja minä höykyttelen tästä hissukseen kotiin. Kiitetään kaikkia pätkästä. Nähdään taas joskus näinkin.